Taivaallinen Isä, tulen nöyränä sinun eteisesi tänään, tunnustaen, että ilman sinua olen eksyksissä ja eloton. Suuren armosi kautta haluan ottaa vastaan uuden elämän, jonka Jeesus Kristusina, vapahtajani, voimalla uudistat. Herra Jeesus, uskon, että kuolit ristillä syntieni tähden, että kallis veresi lunasti minut ja puhdisti minut. Kutsun sinut sydämeeni, muuta minut rajattomalla rakkaudellasi ja armoituksellasi. Uskolla vastaan tänään Pyhän Hengen kallisarvoisen lahjan. Täytä minut, johdata ja pyhitä minut. Anna minulle voimaa elää tahtosi mukaan, rakastaa kuten sinä rakastat, ja olla uskollinen todistaja totuudestasi tässä maailmassa. Hylkään kaiken, mikä erottaa minut sinusta, tunnustan syntini ja annan itseni kokonaan sinulle. Tee minusta uusi luomus, Jumalan lapsi, jonka Henki uudistaa ja vahvistaa. Kiitos Isä tästä uuden elämän lahjasta ja jumalallisesta läsnäolostasi minussa. Olkoon rauhasi, ilosi ja voimasi läsnä sydämessäni joka päivä. Kiitän ja ylistän sinua, Jeesuksen Kristuksen voimallisessa nimessä. Aamen.